4,26. Meni tällä kertaa pari. 134. Markku Sirkonen, Maria Hirvonen, tanssiohjelijat, tapetaan! Tiukkaa oli kilpailu, koska samalla sieluhupistemäärällä 26 meni vitostila parille numero 136. Mikko Matikka, Kerttu Sakki, Spiraal Tampereella. Pistepäällä irtosi tänään neljäs sija parille 140. Sebastian Saarinen, Arto Latva, Steve Tampere. Kolme paria jäljellä. Ja näistä kolmesta parista tuomarit pääsivät aikalailla. Mä sanoisin hyvin selvin, että kuka on kukin, jossa näitä sieluhupistemääriä lopulla katselut täällä. 15 pistettä sieluhupistettä tuli parille, joka voitti hopea, ei vaan bronssia. Kolmanneksi siis tuli tänään parin numero 128, Juri Kakan, Laulia Ketonen. Seuraava lause kertoo, kenestä tuli mestari ja kenestä tuli hopea mitalisti tänä päivänä. Hopea voitti tänään pari numero 120 Jaun Vainomaa, Taina Savivuorti, Steve Tampere. Jotenka päivän ja tämän vuoden mestari pari on Andrei